Ja tänään voitaisiin tehdä sellainen oikein mojovalta tuntuva pohkeiden avaus. Eli asettaudu seisomaan niin, että sun takapuoli nojaa seinään. Ja sitten laita tuommoinen tukitiili noin jalkaterän mitan päähän siitä seinästä. Siihen sun varpaiden eteen tolleen lappeelteen. Ja sitten laita ensin toisen jalan päkiä siihen tiilen päälle. Jos haluat voimakkaamman venytyksen, niin voit viedä pidemmälle sitä jalkaa. Mutta lähde ekoja kertoa niin kokeilemaan silleen vaan, että tuot sen päkiän siihen tiilen päälle. Ja nyt sitten kippaat sen blokin siitä kantilleen. Kokeile, saatko vielä enemmän sitä kantilleen, eli viet kantapäätä taaksepäin juuri noin. Ja sitten varovasti nostat sen toisen jalan ja nojaat koko aika sinne seinään. Hyvä. Ja nyt sitten tarkista se sun jalkaterien ulkosyrjät, että ne on suorassa linjassa. Eli sen blokin ulkoreunan kanssa samassa linjassa. Silloin polvet on oikeassa asennossa ja lantio on oikeassa asennossa. Ja nyt painat ne kantapäät sinne maahan kunnolla. Ja nojaat sitä takapuolta seinää vastaan. Ja tarkista, ettei polvet yliojennu. Ei saa tuntua kipua siellä polvissa. Ja nyt lähdet sitten hitaasti selkä suorana eteen taivutukseen. Ja ihan minkä verran se antaa sieltä periksi, niin sä voit laskea kädet tuolille. Ja siinä hetken aikaa tunnustella ja sit sä voit laskea ne tukitiilelle. Tai ihan lattiaan, jos se selkä vaan pysyy suorana. Ja tosiaan pitäisi tuntua sitä liikettä sillä pohkeissa. Ja nyt kun sä oot päässyt siihen tuntumaan, niin nyt lähdet nostamaan sun istuinluita kohti kattoa. Eli silloin sulla pitenis toi jalan takalinja. Eli työskentele niitä istuinluita. Sä saat pohkeisiin lisää tuntumaa. Ja tässä asennossa sä voit viipyä sen aikaa, kun itsestä tuntuu mukavalta. Ja sitten kun se aika tulee täyteen, niin sitten sä voit lähteä siitä taas käänteisessä järjestyksessä hitaasti palautumaan. Eli kädet nousee ensin siihen blokille ja sitten siitä tuolin reunalle. Ja pidä aina huoli, että se tuoli ei lähde antaa periksi siitä. Eli asetat sen niin siihen sun eteen, että se on tukeva. Ja sitten lähdet sinne seinälle nousemaan ja otat toisen jalan pois siitä blokin päältä. Ja sitten toisen jalan. Ja sitten voit siirtää jalkoja vähän kauemmaksi siitä seinästä, että miltä se tuntuu. Ja tähän on hyvä vastaliike polviistunto. Eli ota jumppamatto. Ja käyt siihen polviistuntaan. Eli istut jalkapohjien päässä, voit laita jalkaterät myös sinne siihen maton päälle. Ei ole kiva tehdä kovalle lattialle, just noin. Ja sitten sä voit tunnustella, että tuntuuko mukavammalta niin, että sulla on taas ne jalan ulkosyrjät suorassa linjassa, jolloin voimakkaampi tuntemus tulee tonne nilkan sisäsyrjään ja pohkeiden sisäsyrjään, vai laitatko hieman pehmeämmän. Eli pistät vaan isovarpaat yhteen ja sitten kantapäät hieman toista erilleen. Ja silti polvet on yhdessä. Ja istut siinä hetken aikaa. Ja taas kuulostelet, mitä se sun keho kertoo. Että mikä tuntuu hyvältä. Ja pohjevenytystä tosiaan voi tehdä, tai pohkeiden avausta, niin vaikka joka ilta tai aamu. Tai vaan sitten kun tuntuu, että nyt on pohkeet tosi kireet, niin tee niille toi avaus.
Ja taas muista kuunnella sun omaa kehoa.